5. Eli ajattelin kuvata jonkun videon, että mä muokkaan mun huonetta niin kuin semmoiseksi rikkaan näköiseksi. Joka on nämä aiheet ja nämä seinät ja kaikki nämä on ollut samoja joka on. Olohuoneen mä oon jo sisustanut silleen uuden näköiseksi ja silleen. No, vähän ehkä näyttää hassulta ja täydeltä. Mä en muistanut, että se on niin pieni huone. Joo. Se on vähän outo huone. Siis mä en tiedä mitä tää mun kone tekee. Ja muve. Kun mä kirjaudun pois, kun se laki silleen. Sitten mä yritin kirjautua takas. Ja se vähän kirjautui. Sitten se heitti minut ulos. Sitten se teki niin. On muillekin mun hahmoilla tehnyt. Mä en tiedä, onko se muvessa vika vai kas mun koneessa. Sitten kun mä sammutin mun koneen, kun meni vähän rupesi tympäsee. Ja sitten se ei edes päästänyt tuo netti mua enää nettiin. Ja sit mä sain toimimaan jotenkin. Mutta kyllä tää laki silti. Mä en enää osta enää mitään City Marketista. Mä oikeesti tein valituksen. Ja mä olin silleen, että joo, ei mua kiinnostaisi vaikka menis koko konkurssiin, kun ei yhtään tarkista niitä, että onko ne kunnossa niin kuin nämä Microsoftit ja kaikki tämmöiset, että onko tietokone kunnossa. Mä oon saanut niin kuin ihan niiltä rikkinäisiä laitteita, mitkä ei niin kuin toimi, niin kuin esim. Puhelin ja nyt tää tietokone. Tai no, silleen nää tietokoneet. Mä en tiedä mitä ne laitteet vaivaa. Mä en ole mikään tietokoneasiantuntija, että mä voisin pelastaa minun tietokoneeni ja puhdistaa sen silleen, että se toimisi taas nopeammin ja kaikki pelit niin toimii. Mut eiköhän tää ollut tässä. Sitten kun on vanhojen vaatteiden viikko, niin mä kuvaan sit paljon enemmän ja näytän miten mä ostan ja silleen ja kaikkea mukavaa vanhojen vaatteiden viikkoa vietän siinä. Ja tosin näytän joitain kuvissa, ei kun siis kuvauksessa ja silleen menen puhumaan chat-huoneeseen jotain, et en ole enää niin ujo. Ja vaikka en keksi aihetta, mistä mä puhuisin, niin kyllä se jostain tulee aihe. Ja menee vaan kysymään, että miten kuuluu ja mitä olette tehnyt ja tälleen. Et ihan semmoista peruskysymystä. Ja jotain rupeaa puhumaan, että kysymään, että tykkäättekö te animesta vai mangasta tai jotain. Ihan tämmöisiä kivoja kysymyksiä. Ei mitään semmoisia jotain. Vaan ihan kivoja juttuja. Mut joo, eiköhän tää ollut tässä. Mut tänään ehkä tulee lahjannausvideo. Maybe not. Siis riippuu ihan näistä mun kamuista täällä, että antaisiko ne minulle lahjoja. Mut joo, tää oli tässä. Moikka!